Morjes, meikäläinen on kainuulaisen Juho. Kainuulainen, ei komulainen. Opiskelen 3 vuotta liiketaloutta täällä Hankin Visamäessä. Ekassa tehtävässä hän piti esitellä itsensä ja en jaksanut, joten kuvasin muita esittelemässä itseään. Niissä merkeissä tämä eka video vietetään. Yhdellä adjektiivi. Mä en tiedä vielä, mitä mä sanon. Kuvaatko sä jo? Nyt kuvaa. Saanko sanoa, mitä komulainen on? Reppaa se ääne, että se kuuluu tää. Mä en kerennyt miettiä. Aloitteelle. Teitä mulla jotain ohjenuoraa tai... Joku adjektiivi. Hauska, komea, näppärä, ketterä. Joo, nyt mä tiiä, se on toi ketterä. Pyöri jo, se on yhdellä adjektiivillä, meikäläinen. Sano jotain. Huumorintajuinen. Ei mua. Sosiaalinen. Kiitos. Särmän kaveri. Action. Rento. Rasitta. Lista henkilöistä, joita ei enää haastatella blogiin ikinä. Voisitko sanoa? En mä edes piikkaa tähän nyt. Ronkeli. Lystikäs. Yhdellä adjektiivilla. Kyllä. Akkena, akkena. Huikee! Mä sanoin joku lauseen vai sanoin vaan adjektiivilla? Mulla on aivan sama. Mä editoin sen kuitenkin. Juho on päämäärätietoinen. Pidän videoblogia tän kevään ajan. Toivottavasti tykkäsit videosta ja vaikka äänestää meikäläistä, niin voit saada jotain palkintoja molemmat. Kiitos.